Joo, tästä tullut sitten tämä niin uusi sarja. Kalastusjuttuja, tämä osa yksi. Ja tässä tuunnalla niin minä näytän, miten tuohon jikikoukkuun, niin saadaan tuunnattua tämmöiset kolme haarat. Antamaan sitten vähän semmoista lisäpotkua, kun kuhia lähtee tuolta pilikimmäin. Näin. Ja tähän tosiaan, niin tässä on niin tarkoitus, että tässä niin erotellaan nämä kaikki kalastusjutut, touhut, mitä milloinkin välineitä katsotaan tai mitä tahansa, niin näistä tullaan niin oma sarja, kalastusjuttuja ja tämä osa yksi. Ja nämä niin erot, minä erotan nämä niistä niin tavallisista vlogeista, niin semmoisia, ketä nämä jutut kiinnostaa, niin niihin on helpompi katsoa näitä, että ne ei ole sillä vlogien sisässä, niin sanotusti. Eli tässä minä näytän nyt, miten tuo vertikaali jikisop tuunattua sillä tämän koukku. Tähän saadaan sitten kolme haaraa. Kolme haaraa koukku semmoisessa niinku antamaan semmoista lisää potkua. Se pitää saada tämmöisestä tämä puhtas, eli jikikoukkuhan on niinku tämän näköinen normaalisti. Niin tämä osa, niin se vaan pihillä tai millä se lähtökin, niin lähdetään tästä vaan niin. Se lähtee helposti siitä sitten pois. Vihellä ronkki. Tai millä se nyt on helppo ottaakin siitä nyt pois. Minä olen vihellä. Vihellä vaan pikkuhiljaa kertonut tämän tästä pois. Sitten kun se on saatu tuo puhtas tuosta koukku kokonaan noin, niin sitten vaan pujotetaan tuosta tuonne tuo kolme haara. Se voi olla lukolla tai pikalukolla tai semmoisella napsulla niin tuohon laittaa kiinni roikkumaan ja sitten voi vedettää se jiki siihen. Se on siinä valmis nyt. Siinä on nyt sairassa, niin siellä tuommoinen värillinen kolme haaraa antamassa pikkusta semmoista lisää maustetta sille vertikaalille ja tällä näillä sitten kuhia lähettää koettelemaan. Ja eri värisiä voi sitten käyttää koetella ja erilaisia vertikaalia niin testailla. Tähän loppuun minä näytän vielä pari tämmöistä otto-onkkeja, mitkä minä olen kehittänyt ihan itsetekoisia kirjolohelle. Ja tästä pelikistä on purettu jarrumekanismi, eli ruuvi irti. Sieltä vaan purettaan tämä, että se ei niin kuin sitten, tämä antaa löysä koko ajan. Että se ei mene missään vaiheessa lukko. Siinä minä olen kiinnittänyt laavan pätkän vaan. Tämä vapaan tuosta. Tähän tämmönen lippa laitettu vavaan tilalle. Ja tästä suoraan vavaalta mennään reikä, eli tietä tullaan siima läpi alta. Noin se pyörii. Ja tämä lippa tullaan sitten tieltä tähän rullan niinku kiinni. Katsotaan, osaanko minä nyt yhdellä kyllä. Elikkä noin. Ja nyt kun kalaa tieltä alalta lähtee vetämään, niin noin se laakin. Ketevä ja helppo tehdä. Mutta lupetellaan nämä kalastusturinat näihin kuvia tunnelle.